Pitka sterke broiding kan ze. Dan een broiding pijver. Salile men. Sit huomenna vielä toinen päivä. Katsotaan mitä sit tulee. Vistanneri vihdoinkin päätti tulla Tampereelle, niin nyt pistetään kolab pystyyn, niin tästä on nyt parturille leikä vähän hiuksia pitkästä aikaa. Kenä kuukaudessa pitää leikata vähintään hiuksia, niin sit siitä suoraan salille. Ei oltais menty parturille, jos mä en ois unohtanut hiostoleikkukone, mutta hei, pitää pakko leikä nyt. Ei voi mitään. 4 vuoden tauon jälkeen mä annan mahdollisuus jollekin, katsotaan. They call me poika, enkä sitä siit. Mä pidän joka päivä luurikin. Aina hyvä tuulelle, jalat pysy maas. Pienestä lähtien opin on selvimään. Angolasta Suomeen kertoo mun tarinaa. God bless me, en ikin luovuta. Pitä musta huolta, äsken kerralla. Mutsi jaksa usko, mun päivä tulee vielä. Mun leo gendret, ei mitä huvita. Vaatteista hiuksin, nu musa kokaillaan. Mä tykkään taita. Hei, mä näytän teille missä mä käyn partorilla normaalisti Tampereella. Let's go. Mukaan, niin päästä näkemään. Who's gonna cut my hair? Okay. Yes, Broiding kan ställa leka hiukset. Katsotaan mitä sille tulee nyt. Mä oon tässä, munkin hiukset leikataan. Katsotaan mitä siitä tulee. Mutta tässä tulee hyvä. Tän jälkeen salille pitäisi käydä. Joka tekee mitä tahtoo. Mä elän lifeen niinku Escobar. Mama sitä vieres, mä pidän huolta omista. Mä painan tuunia, en ikin välitä. Kärsin masennuksessa oli vaikka nosta sit. Faja sanoo aina pysy poika miehenä. Matka on pitkä, mut ei mikä mahoton. Pidä oma reiti ala, kato sivuille. Rakasta omi niiden takin mitä vaan. Mitä roidi pitää huolta eteen eksy pimeä. Aina mua varten kuin niiden tarvitse. Kuuntele tarkka, kaikille on tarkoitus. Usko itsesi, älä koskaan lannistu. Offline mode, alempi merki muun, alempi merki muun. On omalainen aina omissa oloissaan. Jokin sorti taiteilija, jotka sanoo visionäriks. Ja vasta miehen pitää stressi kaukamust. Kohti kartta no, mulle riitä vähempää. Mutsi iloiseks, se on ainut tehtävä. Belli poika kuntoon! Kalisto, kerro joten kameralla. Mitä ei? Tuolla on huono sää. Kerro joten kameralla huono sää. Tuolla on huono sää. Mintissä. Ai ai. Nyt on partan vuoro. Sillä ei se helpota. Aina kova duuni, mikä ei oo ilmasta. 257 on työaika mun. Ne halu kledy, mutta niitä pelota. On chili äijän muka, ei se jännittää. Shara mun broidi, musta tulee legenda. Ota äijä easy, mä en halu ridellä. Teen duuni nyt, eten vanana katuta. Elämä lyö, mut mä lyön kovempaa. Pidä musta kiin, etet pääse eksymään. Mä grande hiljaa koko leivän edestä. Välillä niistu, mieti koko elämä. Ei selityksen osa poika ylös jo. Nauti elämässä, sillä life on puhallus. Se on angolannu brinka vai se salija. Mulla ei oo aika eikä halu hengailla. Kovat tavoitteet ja ne näkyy arkena. Shara mun broidi, musta tulee legenda. Teen oma juttu eikä mua pelota. Muista oma juuret, niitä ei saa unohta. Mä like Mauro, elä päivä kerralla. Mä like Mauro, elä päivä kerralla.
omissa loissa. Jokin sorti taiteilija, jotkut sanoo visionääriks. Ja fasamia pitää stressikaukamust. Tekamme poika. Leko kaikki fende joka meissä väli tämä granda kova niinku huomista ei olis. On varovainen kelle kerro tunnelmist. Dekalmi poika 2-3 mitaris. Kirjoitan riiti jonka perään vaeltan. Alusta lähtee nähnyt teistä yksikään. Siksi päätin itse lähtee tätä äänitä. On opinut ongelmista selvitä. Siksi en kerro muille mitä mulla on mielessä. Ne väitä mulle toisin mukaan muuttunut. Mut ne tiedä mit on tähän asti kokenut. Mä haslan kova sitä ei oo kysymys. Offline mode on lempimerkki mun. En säästä sanois kerranhän me eletään. Monet niistä puhuu meistä, but I don't care. Eikä omi poika joka pojan sankari. En nähnyt teistä yhtäkään kun putosin. Mut kun nousi ylös kaikki mulle taputti. Kello on lähes 3 tulin tetvä vihdytä. Sen jälkeen lähden takaisin mä kirjoitan. Kello on lähes 3 ja mä mietin elämää. Mä oon jollain asioita mitä rajalle ei pysty ostaa. Mä luurin sen vielä että se teki. Dekamme poika aina murikin. Eletän tänään koska huomisesta koko ei tiedä miten. Jo 2-3 minne aika katoaa. Oltiin 9 kun Suomen eksyttiin. Semiskidin vieras peikka meitä pelottiin. Veli pojan kanssa bollan peräs vaeltiin. Mestaruksi kerätiin, meitä vähän huijattiin. Taidolla me shainattiin, kentällä me tuhottiin. Puolet sinne jätettiin, roitin kanssa naurettiin. Takaudella leikittiin, mut sille me kerrottiin. Fajan kanssa treenattiin, yhdessä muistu jäätiin. Lehdessä ne kirjoittiin, Severinot hallitsi. Tulti kertoo tarinaa, teidän korvi viihdytää. Kokemuksi meidän nää, tulti teille kertomaan. Tumme piirteet vedessä, ennen kaiken nöyränää. Matka pitkä tiedän sen, tässä louki mun osuus. Kolmas kolme ja mä mietin elämää. Mä oon elän asioita mitä rahalla ei pysty ostaa. Mulla oli se vain laita sitäkin. Dekamme poika aina lurikin. Elätän tänään koska huomisesta koko tie midi. Kolmas kolme ja mä mietin elämää. Mä oon elän asioita mitä rahalla ei pysty ostaa. He looks handsome. Back to life. Listen, man. Neljä vuoden hyys touko. No, vaimun teipan on myös. Sao vai. Mä käsikö? Looking fresh. God Paras bless. Tampereen parturista. Suoraan labrasta. Show me a little bit. Sku. Nyt sä tiedät mihin tullaan.